Oikein hyvä. Te ootte pelannut just niin kuin mä oon halunnut. Niille, jotka on suorittanut kaikki tehtävät mun ohjeiden mukaan, ei käy mitään. Niille, jotka ei ole suorittanut näitä tehtäviä mun ohjeiden mukaan, vähän miettii, heräätkö sä huomenna aamulla? Viimeinen tehtävä. Ottakaa määränpääksi Tahko, siellä ravintola Kunkku. Ja ottakaa kuva tiimistä Lerssin kanssa. Jos et tiedä mikä Lerssi on, kyllä se sulle selvii. Tiimille luvassa 1 lisäpiste. Voutsan keikalta. Ottakaa siitä kuva. Keikka alkaa ravintola Kunkussa 1 yöllä. Hyvää yötä.